niin, se olisi ensimmäinen käynnistys vuosi 2018 kevät. Setorille pieniä korjauksia varten. Katsotaanpa miten käy. Saatatko lähteä kahteleen lopuksi? Tuossa tulee sitten laturi aika hias kampanja. Uusi Ja tarvii, niin tuolla lumihangesta pilikottaa nelospillari, joka pitää saada käymään tuolla RK-vierissä on nelonen ja apumoottorissa on sen verran vettä, ettei tohi sitä panna käymään. Tää setorilla pyöräyttää tuolta ulosoton kautta se käy. Aha, minäpä ajan tuon setoriin sisälle, niin tää laittaa oikein remontti. Niin.
Eikä se näkyy. Eli. Nesteet ei pysy sisällä ja varsinkin näin talven jäljiltä ja tuolta vuotaa tuolta holokin alkanne ja holokin välistä tuota vesiä. Ei nesteitä. Niin olisi tarkoitus nyt seuraavaksi ruveta tilikkiyhtymään, että ei tarvitsisi aina kaataa lisää nestettä. Semmonen. Jos kerjäilen vähän valmiiksi välineitä, niin jatketaan sitten. No niin, jatkuu. Jotakin epämääräisiä työvälineitä on löydetty, niin päästään irrottelemaan nämä. Tässähän on semmonen muutos, että tässä on pikaa hehkutin. Onpa se jäänyt kutistessukkaan lämmen, niin ei jää oikein kutista. Mutta silti joo, lähti se yhteen. Saankohan tuon takaa? Kai se. Onpa tiukka. Jos lainen. No niin, se härlä. Noin. Jaa, tämä vähän puista. Puhuista
Nähdään muuttaako ne nuo suuttimen ympäristö. Mutta nuo muuttaa varjosti. Tää on tuo hehku. Kutteri pois. Siitä. Jaha, no nyt se sitten törmää tuo. Kuitenkin tuo suutin. Meinas ettei tarvitsisi olla irti, mutta se ei ole. Kuitenkin. Lähtisikö tää? Tämä taitaa lähteä. Joo, tämä lähtee. Tässä on tämä pikahehkumuutos. Tämmöset tehtiin tähän tuota alkuperäisten tilalle. Se sinne, mikä pani sitten se kovin iso tukemus. Tai tuo se ei nyt mahtunut tulee ennen kuin ottaa suutin putkeen. Tässä on 19. Olen. Mitäs täällä? Se kävi nimittäin kerrattain sillä lailla, että tänne pääsi polttoainejärjestelmään tankinkortenkin kautta vettä. Sehän ei ole ikinä polttoaine asioissa hyvä asia. On vettä seassa. Joo, pikkusen täällä näyttää olevan jäämiä siitä vesikylvystä. Joo. Tuossa. Kosi. Se nyt ei tässä asiassa haittaa, koska se jää sinne paikkaan. Euroksi tästä. Pidätille nyt irti, kun alla on oorennossa. Se siitä pitäisi tiivistellä.
jaru. Sen tämä ei vuoda nestettä, kun se on jo valmiiksi ne huotanut tuon. Huotanut pois. Ainakin pitää. Tuokin. Mitä se ottaa räikkö? Siinä. Ja täytyy olla. Oho. Mä olen sen jälkeen kaivaa pois. Tuommoinen. Sieltähän sitä vettä rupesi. Kyllä sitä vielä on vähän jäänyt tuolta. Ja rupesi heti tihkuun tuolta tuolta tuolta. Mikäs laitin tässä oli tuo? Tyhjennysrapu, onko se vielä tallessa? Ei kyllä tuonkaan kyllä. Oikein kiinnosta koskea. Jos mä sais tästä tiivistettyä. Jos sillä paljon vettä on, niin sitten tässä tulee. Kyllä tuu. Saisi vaikka liimat takaa. Vai onko tämä liimaa vai mitä? No oli mitä arvo? Voi se täytyy saada kun se voi. No niin, siirtää sille. Ei tälle kyllä tule. Tämän näköiseksi on O-rengas muotoutunut, kun se on ollut. Niin, minä tajan tämän vain puhistella ja hukata liimaa ja laittaa takaisin. Se laittaa sillä mennä tämä hoppa. Vaarallisia muita. Kokonaisena. Kysymys, missä mun liimat.
Tää minä en tiedä, miten tuossa kamerassa ääni kuuluu, että kuinka surkia tästä tulee surkia. Se toki tuo on tuo alapa kamerassa, että ei hirveästi ole odotettavissa. Odotetaan ne. Eikö siitä millään alkaa? Aloittelee vaan puuhasta. Videoitten tekoa. No niin, sekin. Ehkä jopa riittävän ehjänä tähän tarkoitukseen. Sitten liimaa ja tuosta puhdistaa. Olen kyllä mestari piilottaan tavallaan. Uudelleen tiivistysvalintana Loctitein Koton SI5980 Quick Gasket. Nämä on mielestäni erittäin hyvä tuote näin. Ja yksi tuupi riittää ainakin se torin kassaamiseen. Taitaa kasata kaksi. Cleaneria tuossa juuri. Ainakin öljyt vähemmän ja nestettä siellä voi olla. Sitähän sieltä vähän tulee. Tuskin haittaa. Hyvä. No en tiedä sanoa, sen verran tuota tippaa. Okei, no tasaisiko mitä laskettaa. Mä huonon näköinen tuo. Laskuhan on. Ei mihinkä. Ei kyllä saa tuolta eheenä laskettaa. Ei saa kyllä tuolta ehdolla. Ei. No kokeillaan miten käy. Joskus käy hyvin, joskus käy hyvin huono.
vähän nestettä, mutta kyllä se... Ja tämä onnistuu, ehkä ei. Sehän nähdään seuraavissa tulevissa jaksoissa, miten minun käy. Saajanko tuota, tällä tämä homma korjattua, onko ruvettava lämmittelemään tuota poistohanaa tuolta. On pantu pultti ja se on ruostunut. Voi olla, että siinä enemmänkin sitten työtä siinä kohtaa. Mua painetaan tuohon kevyesti. Sitten annetaan olla siinä. Muodostuu tavallaan O-rengassi tuosta tiivisteliimasta. Niin kun sen kiristää, kun se on vähän kuivannut. Hyvä. Muo jo valmiiksi. Kukitus osaat siihen. Etäämme tämän. Jätämme tämän tähän vähän kovettuun. No, tuohonko pitäis panna tuokin paikka. No niin, otetaanpas mieli niiden kanssa. Siirrytään seuraaviin asioihin, mitä voi sillä välillä. Mutta tuohon niin näkee itsekin kuvasta, että mistä se sitten tuota tuo ohjaus on. Ohjaus olisi väliä. Kun sen siitä saisi selville. Jokohan täällä kinen puusta löysetään. Tämä herkkä laji. Alemmas niin. Tuolla on ainakin tuolla säätö. Pelin, että sais vähän. Thank you.
Se on vähän lähemmäs tuota kuvaa. Tuossa näyttäisi olevaa säätä melko. Eikö se ruostunuhan tuo on, että saapana, olisiko tuota. Vähän on mennyt luttuunkin tuosta, että mahtaakohan tuosta enää olla. Samoin näyttäis ne olevan, mutta näihin on kyllä. Mä en kyllä ole melko huono tämä. Melko huono. Nivel jo. Tainnut joku maaseppa hitsata siihen vähän korjuuta jo ennen sitä, että tämä taitaa mennä kyllä uusiin puihin tuo tangon nivellys. Ei tämä alkuperäinen ole muutenkaan tähän on. Tämä on tuosta katkaistu ja hitsattu ja siinä on ennen ollut kierre tuossa tangossa. Tuonut säätää. Oi kun tämä puoli on kasit, saatu kasaan, Lego kötyys on, että tuota on tuolla parempi akseli, niin tempasta siitä, harmi vaan, että tuo ulkonäkö vähän muuttuu, kun se on maalattu viheriäksi, niin se ei ole niin patinoitunut kuin tämä muu laite, mikä on tietysti mukava piirre tässä, se olisi tuota nähtävillä tuota elettyä elämää ja aikansa korjauksia. Nyt tulee uusi aikansa korjaus sitten. Nyt sitten tuohon täytyisi löytää vehemille. Yrittäis käännellä. Päikki miettiä. Täällä tai enää ainakaan lukituksia olla, mutta korkeintaan sitä on tuosta kahta puolen napisteltu luttu, että siinä on tainnut olla se lukitus, mikä siihen on tehty. Kelpa kääntää se vähän tänne päin. Kyllä hyvät välineet. Olisahan se, kun olisi ollut edes mitterissä rautanaula, niin olisi lukinut sen niin kuin kuuluu, eikä olisi lyönyt luttu. Eihän sitä ole. Kyllä joustaa niin paljon.
Joustaa niin paljon. Ei toi. Mä olin. Noin. Se vois käy. Sä vois pian käy. Sehän menis sinne. Tuosta sitä ehkä pystyis kääntämään. Nyt sitten tuota. Tekis mieli ajatella vähän lämmöllä. Vaikka tästä joku menee tuu. Ja vaikka joku tuu. Toisestakin kotiin. Et onko meni tämä? Joko avua ei huomattu. Katkisi hampaa. Ei oikein hyvä. Vaikka auki pääsen. Jotakin. Tää se on pehengiäty. Mene lattarialta. Nyt ei kyllä se hyvin. Hyvin itkuu tuossa vähän matkaa, mutta näkeekin sen! Ui, minä! No hei, säätä heilu, mutta tässähän niinku toiveita on.
Oi vetä. Sitten jää. Joo, tuohonhan se tietysti ottaa tuohon. Kun se on menty lyömään lukkoon. Mutta se liikkuu. Jatkaa. Otetaanpa miltä se näyttää nuo tiiviset asiat tuonne. Tiiviste asiat, joko se... Ei sitä vielä oo tarpeeksi tuota... Kovettunut vaan. Vaan, minäpäs tuota... Otan ja värkkään ja palataan hetkisen kuluttua. No niin, nyt on saatu edistystä. Edistystä täytyy vähän näyttää sille erälläkkää tuossa, mutta... Se itse asiassa... Kääntyy ja kiristyy, että... Tässä ajaa säädettyä. Täytyy käydä kokeilemassa, kuinka väliä tämä on. On tuota. Ja vielä timppa se on tuota väljyyttä, niin kiristetään pahissa. Tämä eläin onkin horossa sitten tuota liiman kuivuuden tarkistus ja annetaan se olla yö ja jatkamme huomioon, koska yöhän nyt alkaa jo menneekin olla. Nyt vielä kääntyy. Jos sillä lukko... Tää on nyt lukkoreikäkin kohdallaan. Kristiköhän se niin paljon, että... Ei hölkkä se. Aika hyvä. Kyllä me nyt jätämme sen tuo... Lukkosokka. Käyttääkin tästä perinteistä nukitusmallia, mitä on tässä maataloudessa monesti harjoitettu. Tätä oikein rautanaula. Rautanaula, jossa menisi.
Ja sinne mä. Tämä onkin tyylikäs, sopii tähän näin konne yleiseen tuota ilmeeseen. Tämmönen lukitusratkaisu. Noin. Ja sitten oli rasvaa vähän, lämpösi. Mutta nuille ei varmaan voi enää. Raita on päin. Mitä? Tuota hetkeksi auttaa. Tee se liimapuoli sitten. Se taitaa nyt siinä niin lähellä olla, että suoritamme kiristyksen ja sitten lähdetään tuonne yöpuulle ja huomenna sitten lisätään nesteet ja katsotaan kuinka meille käy. Hyvin vai hyvin huonosti. Siinä se on. Ei muuta kuin öitään.